Jos olette kattoneet mun Apes Odysseyta käsittelevän videon, tai muuten olette perillä kyseisen videopelin juonesta, niin ei tämänkään juoni vaadi sen kummempia selittelyjä. Suosittelenkin katsojaa tsekkaamaan kyseisen videon ensin, mikäli Oddworld on ihan tuntematon käsite. Edellisen videoni katsoneet saattavat myös muistaa, kuinka kehuin ennakkoon New in Tastea aloittelijaystävällisemmäksi. No, pelattuani nyt sekä Apes Odysseyn että New in Tasten läpi, minun on todettava, että olin väärässä. Jos pelaajan tavoitteena on edelleen pelastaa kaikki pelin mudokonit, ei pikatallennus ja muutkaan ominaisuudet tee New in Tastea juuri helpommaksi, vaikka vaikeustasoista ottaisikin sen helpoimman. Senkään jälkeen, kun olin pelin alussa päntänyt uusia kontrolleja tuntitolkulla, en voi sanoa pitäväni pelin kontrolleista ja putsleista enempää kuin alkuperäisenkään. Tällä kertaa haasteiden syynä ei kuitenkaan ole suuri kuolemisen vaara, sillä helpoimmalla vaikeustasolla Abe ottaa kehonsa useammankin luodin ennen hengenlähtöä. Sitä vastoin uudeksi haasteeksi muodostuu kameran liikkuminen Aben mukana. Paramoniassa ja Skrabaniassa jouduin alituiseen käyttämään pikatallennusta, sillä visuaalisesti näyttäviksi tehdyt hyppelyt Elumin selässä tuottivat minulle suunnattomia vaikeuksia. Paitsi että Elumilta kestää aiempaa kauemmin ponnistaa ilmaan, on peliin lisätty myös uusia hyppyosuuksia, jotka ovat niin nopeatempoisia ja täyteen ahdettuja, että tottumattoman on käytännössä mahdotonta selvitä niistä ilman taukoja. Olisiko voinut ajatella, että nämä uudet mässäilyosuudet olisi jätetty pois easy-vaikeustasosta? No, vastapainoksi putslet Paramonian ja Skrabanian temppeleissä on pääosin samat kuin Odysseyssä. Se salapaikka, josta mä valitin Apes Odysseyn kohdalla, on New in Tastessa 100 kertaa reilumpi. Tällä kertaa slogeja ei tule kuin yhdestä suunnasta, minkä lisäksi slogikennelleissä on selkeät valot, jotka ilmoittavat milloin niitä on tulossa. Samat valot kertovat myös milloin vaara on ohi, siinä missä Apes Odysseyn pelaaja joutuu kokemaan kaiken vaikeimman kautta. Vaikka Switchinkin luulisi olevan PS yhtä tehokkaampi, niin silti mun on pakko sanoa, että jotkin asiat näyttää Apes Odysseyssä paremmalta kuin New in Tastessa. Kattokaapa esim. Paramitteja. Eikö ne ääliöt ole pelanneet klassisia Oddworld-pelejä, vai mitä tässä on tapahtunut? Nämä liikkuu kuin jotkut Source Filmmakerilla tehdyt parodiat Team Fortress 2, kun taas Apes Odysseyn ja Apes Exoduksen 2D-spriteit näyttää paljon paremmilta ilman HD:täkin. Miten tämä on edes mahdollista, kun ottaa huomioon, miten paljon vaikeampaa oli edes tehdä esirendattuja animaatioita Apes Odysseyn aikaan? Yhtä hyvin nämä voisi olla jossain Nintendo 64, eikä kukaan huomaisi mitään. Joissain alueissa on myös selvästi vedetty mutkia suoriksi, kuten tässä lihan jalostamon paluusisäänkäynnissä. Siis jos kaikki aika on pistetty näihin veemäisiin hyppyosuuksiin Elumin kanssa, niin olisiko sitä voitu käyttää muutama minuutti lisää siihen, että tämä paikka näyttäisi samalta kuin Apes Odysseyssä? Missä nämä graffitit on? Entä mitä vittua tälle alueelle on tapahtunut? Miksi meillä on tässä portaikon sijaan joku Metal Gear Solidin jättihissi? Jos teidän kehittäjien tarkoitus on uhrata kontrollien napakkuus parempien graffojen hyväksi, niin pitääkö teidän vielä siihen päälle suunnitella koko lihanjalostamo uusiksi? Ja sitten nämä cutsceneit. Mulla ei ole mitään edes sitä vastaan, että Rupture Farmsista on tehty joku saatanan kasino. Alkuperäisessähän lihanjalostamo oli nimenomaan semmonen just toiminnassa oleva, sähköpulassa valojaan säästävä helvetti. Se mua tosin ihmetyttää, että ainakin tämän Switch-version cutsceneissa on huonompi resoluutio kuin itse pelissä, ja täysin pilalle pakattu ääni. Ehkä se johtuu Switch-pelien kapasiteettirajoituksista tai jostain, mutta jo pelkästään 1080p näytöllä nämä cutsceneit näyttää joltain 2010-luvun kännykkävideoilta. New in Tastella näyttää myös olevan ikävä tapa tapattaa mudokona ja pelaajan näkemättä. Parin kertaa mä olin onnistunut tapattamaan mudokoneja ilman, että mä olisin nähnyt niiden kuolevan missään, jolloin mun piti aloittaa uudestaan tietty osa pelistä ja jälkeenpäin selvittää, missä mä olisin voinut mokata. Ikävä kyllä tässäkin pelissä on semmonen the vittumaisin salakenttä of the peli. Toisin kuin Skrabanian temppelin alkuosissa, niin tällä kertaa se on tää paikka tässä. Kun Apes Odysseyssä saattoi huoletta tukeutua siihen, että sligit eivät voi huomata ja ampua sua screenin toiselta puolelta, niin tässä pelissä tää 2 ruutuosuuden päätyminen sligien näkötutkaan on todellinen ongelma. Homman pointtihan on se, että sun pitää jollain ilveellä saada nämä 2 mudokonia tonne lintuportaalin läheisyyteen ja pelastaa kaikki paikan mudokonit ilman, että yksikään sligi huomaa ja puuttuu peliin. Jälkeenpäin musta tuntuu, että tämä tehtävä onnistuu todennäköisimmin, jos yrittää viedä vain yksittäisiä mudokoneja samalla kertaa tälle savuverholle. Suoraan sanoen mä en edes jaksa muistella, miten vitussa mä lopulta onnistuin tässä, mutta yhtä kaikki. Jotkut näistä Odysseyn putsleista ei vaan tällä uudella 2,5D ja HD-formaatilla toimi. Paikoitellen musta myös tuntuu, että tässä pelissä on ihan selviä ohjelmointibugeja. Skrabanian nestin lopussa mä en millään meinannut saada tätä Skrabia putoamaan tonne kuiluun, vaan se jäi vetämään ilmassa jotain glitch-tanssiaan. Entä Apes Odysseyssä? Ei mitään ongelmia. Ai niin, ja sitten on vielä tää yksi aivan vitun uskomaton kohta. Kun tästä paikasta on ensin listitty kaikki sligit pois alta, niin sunhan pitäisi saada lintuportaalille nämä mudokonit tässä. No, meillähän on tässä se ongelma, että ainoa vapaa lintuportaali on tässä paikassa, missä lentelee tää maamiinaa muistuttava pommi. Aloittelijahan voisi kuvitella, että pommillahan sekin saadaan pois päiviltä, niin kuin kaikissa muissakin pelin kohdissa, missä samanlainen pommi lentelee. Mutta ei. Mä koetin ties kuinka monta kertaa pamauttaa tätä vitun pommia, mutta se ei vaan vittu suostunut tuhoutumaan.
Tän on ihan pakko olla joku bugi, mitä ne vitun kusipäät ei ole viittineet korjata edes Switchille. Tai sitten on joku epäjohdonmukainen putsle, missä kyseistä pommia ei ole tarkoituskaan posauttaa. Mä nimittäin lopulta onnistuin tässä niin, että mä yksitellen vein jokaisen Mudokonin sellaiseen kohtaan, mihin se pommi ei ulotu, ja sitten avasin tän lintuportaalin meditoimalla. Mä en voi uskoa, että tää olisi mikään tahallinen trollaus pelin kehittäjien taholta, mutta jos se on, niin siinä tapauksessa ulosten lähetys kirjekuoressa saattaisi olla asianmukainen palauteteste. Mun loppukaneetti tälle katsaukselle lieneekin se, että siinä missä Abe's Odysseyn haasteet johtuvat maisemataiteilijoiden sadistisesta mielenlaadusta, niin New in Tastessa on vaan keskitytty 2D-kuvien sovittamiseen 3D-polygoneiksi miettimättä kontrolleja. Myös pelin äänipuoli on paikoin kuin joissain hopeanuolen suomidupeissa. Vain osa äänistä kuuluu, mikä voi jopa olla lisähaasteena, jos peli ei anna äänimerkkejä lähestyvästä vihollisesta. New in Tastein aiemmissa versioissa jopa cutscenien äänimiksaus oli päin persettä, mutta Switchissä on sentään tehty niin, että Aben puheen ajaksi muut äänet hiljenee. I had just got past those slugs when the strangest thing I saw. A big moon was before me, and its face was my paw. Then I fell down a cliff. Kaiken kaikkiaan tällaiset seikat pistää miettimään, että vaikka haluja on, niin onko sitten ollut kykyjä? Mä en haluaisi yhden pelin perusteella alkaa liikaa yleistämään, kun kuitenkin Soulstorm näyttää jo selvästi ammattimaisemmalta. Mutta toisinaan tuntuu, että nykyinen videopeliteollisuus on samassa liigassa kuin Helsingin kaupungin palkanmaksu kuntatyöntekijöille. Ostetaan katsojien huomio näyttävillä esityksillä, mutta sitten itse tuote on puolitiehen jätettyä, käytännössä testausvaiheessa olevaa paskaa, jota sitten jälkeenpäin paikkaillaan kuin vuosikymmeniä laiminlyötyä asfalttitieosuutta, jos silloinkaan. New in Tastein kehittämistä ajoi hyvä tavoite, eli pikatallennuksella ja nykygrafiikoilla höystetty uusinta versio klassikkopelistä. Mutta käytännön toteutusta leimaa paskat kontrollit, Nintendo 64-tasoiset paramiitit ja kontrollien paskuuteen nähden täysin liioiteltu mässäily elokuvamaisilla action-kohtauksilla. Tällainen toimii ihan hyvin passiivisena elokuvakokemuksena, mutta jos Abe's Odysseyn kaltainen hyppyketteryys muutetaan samalla tämmöiseksi epämääräiseksi löntystelyksi, niin haistakaa vittu! New in Tastella ei ole mitään muuta annettavanaan kuin nykyaikaiset graffat, ja niissäkin se paikoin epäonnistuu surkeasti. Liikeanimaatiot on paikkapaikoin todella amatöörimäisiä, eikä kaikkia putsleja ole pystytty sovittamaan uuden 2,5D-formaatin ja mukana liikkuvan kameran tuomiin vaatimuksiin. Ja koska mä en Abe's Odysseylle viimeksi antanut arvosanaa, niin olkoon sekä tämän että Odysseyn arvosana 7+. Molemmissa on omat plussansa ja puutteensa, jotka tasapainottavat kokonaisuuden tähän samaan lukuun. Soulstorm sitä vastoin vaikuttaa jo aidosti paremmalta peliltä, ellen ole tälläkään kertaa sokea siitä tehtyjen YouTube-videoiden jättämään kuvaan. Mutta parempia taloudellisia aikoja odotellessa en voi kuin sanoa, että näkemisiin, kuulemisiin ja meditoimisiin.